Moi, mä oon Antti Tuomas Heikkinen ja mun joukkue on JYP. Nyt lähdetään Lahteen kattoo, miten JYP pärjää. Tuu mukaan. Mä oon ärsyttävä fani siinä mielessä, että mä oon aika rauhallinen. Avovaimoni on sanonut, että sä oot niinku ärsyttävän pessimistinen ja niinku analyyttinen ja sulla ei niinku mitään tollaista niinku räjähtävää faniutta, ja se on ihan totta. Mutta mä tykkään seurata sillä vähän niinku rillit nenällä ja olla mukamassa tietävinä tästä pelistä vähän enemmän kuin mä oikeasti ehkä tiedän. Ehkä aikuisien varmaan semmoinen paras muisto on JYPin toinen mestaruus 2012. Mä olin silloin ensimmäistä vuotta teatterikorkeakoulussa ja sit oltiin sporttibaarissa Helsingissä ystävien kanssa ja mestaruus ratkesi ja me rynnättiin kohti screeniä ja joku varmaan kaatukin siinä ja oli arkipäivä, mulla oli seuraavana aamuna koulua ja jonkun ensimmäisen teatterikoulun niin kuin näytelmän tämmönen henkinen niin kuin purku, että ryhmässä purettiin ja muut varmaan haistoi ympäriltä, että JYP oli voittanut mestaruuden edellisenä päivänä. Siellä takana on varmaan se yhteenkuuluvuuden tunne. Mullakin on ystäviä, jotka seuraa JYPiä. Voidaan puhua JYPistä pitkiä aikoja ja puhumatta mistään muusta. Se on varmaan yksi iso yhteisöllisyys ja yhteenkuuluvuuden tunne.